huomasin tommosen tossa, kun menin tuohon mun channelille peitsille, niin siihen on tullut tommonen mitalli nyt tänään. 54. eniten katsottu. Mitähän se meinaa? Meinaako se, että mun channeli on 54. eniten katsottu Kanada? En tiedä, mutta jonkunnäköinen mitalli siinä nyt on, että varmaan on ollut paljon katsojia, kun on saanut tommosen. Ei ole koskaan ennen tullut tommoset. 54 se on aika korkealla jo. Että kiitos kaikille katsojille, kun on tommosen saanut mulle järjestettyä.